No niin, ja morjesta vaan kaikille, ja tänään kuutaan teille uutta videota tässä videossa vielä kerran FIFA 22, ja tänään me tullaan tosiaan näyttämään mun uusi pelaaja pelaamaan sille yksi matsi, eli mun kallein hankinta tässä FIFassa, nimittäin mikään näistä pelaajista ei maksa, siis mä tiedän, että joku näistä voisi, mä en varmaan maksaako näiden niinku SPC:den tekeminen saman verran tapa enemmän, mutta hankintana mä kuitenkin tämän nimi on varmasti, että mä hankin kalleimman, ja aika moni varmaan tietää, mikä tää pelaaja on. Ainakin mä veikkaan, että otsikoskin näkyy, ei kun tubdeissa, mutta kumminkin, niin se pelaaja on 85 rated Vinicius Junior. Eli kuten huomaatte, niin tää on pikkusen parempi kortti ja tämähän myös maksuu aika paljon enemmän. Mä tein tätä striimissä ja joo. Eli kyllä, tää on hitosen parempi kaikissa osa-alueissa, paljon, tai kaksi nopeampi, kaksi pacea nopeampi, kaksi statsia parempi dribbling, neljä parempi shooting olisiko ollut, passing ja pikkusen parempi, ja fysikaalti kolme parempi, eli pikkusen parempi, niin kuin yksinkertaisesti vaan sanottuna. Ja mä tiedän, että tänä Black Friday on perjantaina tosiaan, eli muutaman päivän päästä, tiistai, keskiviikko, torstai ja näin. Eli silloin tulee Black Friday ja silloin näiden pelaajien hinta tulee tippumaan, mä tiedän sen, mutta se ei oikeastaan mua kiinnosta oikeastaan, joten ei se mitään. Mä tosiaan tiedän, että näitä hinta tulee tippumaan samaan aikaan, jos mä myyn tämän vaikka heti päivää ennen ja sitten se nousee hinnat, niin kyllä se voisi niinku, kun hinnat laskee, niin sitten mä voin hankkia vähän parempia pelaajia, mutta saa nyt nähdä, mitä mä tuun tekemään. Kumminkin mä tiedän, että silloin hinnat tulee tippumaan ehdottomasti, koska se on kaikennäköisiä promopaketteja ja muita. Että joo. Ja sitten mä voin N-kunkun paikkaa ST:ksi, että Fekir saa kymppikemistrin, mutta totta kai Ingen vieläkin on, että se on ST:nä ja näin. Ja perusjutut, mutta nyt vaan yhdellä tyypillä on off-game. Tietenkin Vinicius Juniorkin on off-game, mutta sitten kun se on lojalti, niin sillä on kymppikemistri. Eli N-kunku on ainoa, kellä ei ole full-gamea, joka ei oikeastaan niin paljon haittaa enää, koska on vaan se. Tosiaan, ja tänään me tosiaan tullaan pelaamaan yksi Rivals-matsi, mutta ennen sitä avataan tämmönen preview-paketti, koska sitä mä en ollut avannut vielä. Ja harmillisesti eilen ei tullut mitään SBC:tä. En pelannut eilen illalla, mutta kumminkin mä katson tänä aamuna, että ei tullut mitään semmoista, mihin voisi niin kuin paketti SBC:tä siis. Et joo. Kai tuonne jotenkin objektiivipelaajakin tuli, mä en ihan varmaan ihan pysynyt kärryillä tässä, kun mä en oo kattonut, joten voidaan katsoa ennen kuin mennään matsiin, niin katsotaan ekana, että onks tuolla mitään tullut tonne noin objektiveihin. Bansa, SPC-kortti, se on ihan ok. Se on ihan ok, mutta Milestonesissa ne pelaajat kyllä pitäis olla, jos niitä siis on. Mä en muistaakseni joku pitäis tulla tänne. Katsotaan kuitenkin, että tuleeko, tai minkä näköinen se on, jos on tullut joku kortti. Toi on ollut jo. Toikin on ollut jo. Uribe, onko se ollut? Onko Rafa tai Uribe ollut? Mun mielestä ei. Uribe ei kai ainakaan ollut. Ja tää on kyllä hyvän näköinen kortti. Tätä varmaan mä veikkaan, että liika Portugalin pelaat tullut nousemaan, koska tää on ihan sairaan hyvän näköinen kortti. Se hakkisi vaan Uriben ja Diasin ja Rafan ja kaiken näköistä muita, niin kyllä sen tiimin saisi aika hyvin kasaan. Hankkisi vaikka nämä kaikki pelaat täältä, en mä tiedä. Hankkisi tämänkin tästä ja en mä tiedä. Näitä voisi tehdä joskin vaiheessa, mutta sitten samaan aikaan en mä tiedä. Ainakin Uriven, se olisi varmaan aika fiksuakin tehdä, mutta en mä tiedä, saa nähdä nyt, ei se vaikka hyvin mene mun tiimi, joten en mäkään noita kukaan noista tee, tai mitään noista tee. Mutta tosiaan Rivalsia mennään pelaamaan, että kyllä. Ja tällä viikolla, kyllä mä ehdin torstaina ehdin pelaamaan noita näitä playoffit. Mä en muuten tällä viikolla tule pelaamaan playoffeja kuin vasta torstaina, koska mulla on kokeita ja muita hammeleita, mihin pitää lukea ja tehdä muita hommeleita, niin ei ole paljon aikaa pelata FIFAa tällä hetkellä. Ainakaan semmoista niin, varsinkaan pelata playoffeissa, kumminkin pitää pelata 9 matsia. Yleensä torstaina se kyllä 9 matsia tulee aika nopeasti. No, okei, sen on full Ranska, paitsi Oven ja Jesus Navas, mutta muuten full Ranska. Oven tosiaan ihan hyvä. Ihan hyvän näköinen tiimi, niin kuin toisin sanoen. Ihan hyvän näköinen tiimi. Jesu Navas on ehkä vähän liian heiveröinen, huon fysikaaliti, mutta en mä oikeastaan tiedä näistä pelaajista paljonkaan mitään, koska Ovenia en koskaan muistaakseni nähnyt. On muuta kerran nähnyt. Hyvä tyyppi loi myös Oven. Mutta niin en ole kauhean usein nähnyt Ovenia, enkä myöskään en Dembeleä nähnyt. On ehkä taas joku muutaman kerran, mutta en kauhean usein kummiskaan, joten saa nähdä, miten ne toimii, mutta muut ollaan kyllä nähty hyvin monta kertaa. Silva lähde juoksemaan, ja Lauo, noin, ja se on siellä, nätti finesse sieltä, ei pysty maalivahti tekemään mitään tuolla Pernon Silvan vedolla, ja se on sit siellä, ja jatketaan eteenpäin. Ja mä en nyt tällä hetkellä aivan 100% varma, mutta mä en muista milloin noin RTTK-kortit päivittyy, siinä on varmaan hyvin kauan aikaa vielä, että ne RTTK-kortit päivittyy. Mutta sitten kun on päivittyy, niin tuosta Bernardo Silvasta ja toivottavasti myös Fekiristä, niin tulee parempi kortti. Koska mä tosiaan, no Bernardo Silvasta kyllä aika varmasti tulee parempi kortti, mutta
Fekiristä en ole niin varma. Ja surkea syöttö. Nyt oli kyllä Mendiltä todella holtiton syöttö. Olipa surkea syöttö. No niin, se on siinä. Ei voi mitään. Jos tää vielä tuulettaa, no niin varmaan. Ei tuulettanutkaan, kun ei ollut. Tuossa pitänyt tehdä äsken sitä kohtaa maali, mutta ei, mä en vaan osaa. En mä vaan osaa, ja tosta tekee. Tosta, siis, okei. Okay. Tässä näkyy. Mä ekana, mä oon niinku 20 senttiä tosta saakelin maalista. No en tiedä, mutta muutama metri. Ja toi on, tää on ihan sairaan, no et sairaan kaukaa, mutta kuitenkin kauempaa kuin mä. Ja toi menee nätisti sisälle, ja mun pelaat vaan, ei mene mitenkään. Silva, sitten, pidä sitä palloa ite. Lauot tommonen, ja se on siellä. No niin, hyvä. Bernardo, mikä ikinä Silva, Bernardo Silva tekee maalin. Kiitos. Ja nyt ollaan 2-2 tilanteessa. Nyt pelataan ihan rauhallisesti tämä loppuaika. Sä lähti jo silloin juoksemaan. Oi herra, jostas. No niin, hei nyt, Silva. Silva lauo, noin, ja se on siellä, Silva tekee hattutempu ja se on 3-2, please loppu, please, Silva tekee hattutempu, Silva oli meidän man of the match, vaikka se nyt hävitäänkin tämä, ei voida hävitä tätä enää, ei, nyt mene nyt pois sieltä, mä en anna tälle voitto, ei kun vaalia, kattokaa tää, look at this, ei, no niin, yes, se on siinä, 3-2, päästiin sieltä, yes, come on. Bernardo Silva vetää hattutempun ja kaikki maalit teki vaan se. Bernardo Silva on se man of the match, mikä me tarvittiin, ja se on siellä. Ja okei, okay, nopeasti tämmönen, että Vinicius Junior oli ihan hyvä. Ei hikkä, 300 tonni arvone, mä kuitenkin tuun jättämään sen, koska, no joo. Mut mun oikeesti aina pakko ylistää tuota saakelin Bernardo Silvaa, koska se on aivan liian hyvä. Se on mun tiimin ehdottomasti parhain kortti. Ehdottomasti, parempi kuin Fekir, parempi kuin kukaan muu. Se on niinku hyvä diploma, hyvä shooting, hyvä passi, kaikki mitä tarvitaan, niin silloin, paitsi ehkä pace, mutta se ei tarvita, koska se on niin hyvä dribbling. Mutta se on loistava, kuten huomasit tossakin, että kolme maalia, 3 maalista, eli kaikki maalit. Onko tässä mitään muuta enää? Mä katson, että onko saatu mitään, ei me saatu mitään, mistä olisi saatu mitään pakettia tai mitään tämmöstä. Joten mä lopettelen tämän videon sitten tähän, eli kiitos kun tämän videon muistakaapas tykkästä, tätä ja kommentoida. Ei muuta, nää seuraavan videon parissa, moikka, moi!